Morjens. Se on, kuulkaa, Hessun kahvila 219. Tässä Syviä ja Human Friend. Tervetuloa! Sentään koko vartalo kylmät väreet menevät jälleen. Se on Hessun kahvilan historiakulmaus, nimittäin tämä. Vielä kertauksen vuoksi 3-3-7-4-1-1-5-5-5-5. Meet Nurjala. Podcasting muuttaa tulevaisuuden. Podcast on tulevaisuus. Hessun kahvila on podcast. Te olette tulevaisuudessa. Podcasting. Music. Rock and roll. Technology. This is your favorite host, Hessun Jarvinen. Heipä, heivää, päivää, rakkaat ystävät. Mitenkä mahtavaa onkaan olla jälleen täällä. Kiitos, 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 rauhoittukaa. No niin, kiitos. Hei, moro, moro, moro. Mitä ihmettä, talvi on tullut. Ikkunastani näkyy, paitsi auringon paistetta, niin myöskin lunta valkoista. On valkoiset nietokset ja hanget ja sen sellaista. Hei, pieni hetki. Kuka muistaa noi äskeiset jutut? Voi herra jumala sentään, kuinka hienoa kaikkea matskua löytyy tuolta jostakin menneiltä vuosilta. Toikin oli Hessun kahvilan silloisen palauteluosterin numeron yksi niistä lukuisista jingleistä, mitä siihen mahtava tuotantotiimi silloin teki. Kiitos vielä kerran kaikille siinä olleille. Erityisesti velipojalleni Jussille, että tämä on ihan loistavia. Ihan loistava. Ja se ei ollut todellakaan ainoa. Kuka muistaa muuten sen
tietysti tuon Sybianin loistavan Human Friendin olette kuullut varmaan joka vuosi. Se on aina kerran vuodessa vähintään kuunneltava, sekin myös samaa porukkaa. Aivan mahtava. Ai vitsi, se on hieno, aina vaan toimii. Siis kuka muistaa Hessukahvilan legendaarisen mainoksen, missä myöskin Marja-Liisa Kirvesniemi esiintyy. Jaa. Täytyy varmaan kaivaa se jostain arkistojen kätköstä. Harmillisesti, kun tämä Hessukahvila on siirtynyt sinne Podbean-alustalle, mä taisin tehdä virheen, kuulkaa siinä. Mä turhaan luovuin omasta hostingistani sen suhteen. Mä olisin voinut hostata ne failit vaan siellä, mutta mä jotenkin ajattelin, että no joo, pistetään se nyt sinne Podbeaniin sitten, niin sittenhän se toimii ainakin, kun mulla on vähän ollut kaistaongelmia, kun teitä on niin runsaasti siellä turvien ääressä lataamassa, mikä on tietysti mahtavaa, niin sitten tulee, se heittää volttia toi mun hostingini tuolla jossakin Eestin maalla koko ajan. Mm. Niin mä sitten ajattelin, että mä niinku sen takia siirrän sen sinne, mutta voi vitsi, siinä kävi tietysti monenlaista tyhmyyttä, että siis mä siirsin kaikki domainit ja kaikki osoittaa niinku DNS-rekordit sinne suuntaan, ja ne niinku toimii nyt siis niinku ihan oikeasti ne jutut, mutta voi, mä oon taas jaksanut lukea niitä speksejä loppuun asti, niin eihän siellä voi kommentoida edes niitä lähetyksiä, voi kehvelisentään. Siis, oh sorry, ei ole tarkoitus nyt mitenkään pakottaa teitä käyttää sitä Podbeanin sovellusta, mutta täytyy varmaan jossakin vaiheessa, kun mä taas jaksan, niin ruveta sorkkiin sitä systeemiä, ja en tiedä, mihin mä sen laitan sitten. Siis, nyt siis siellä ei voi kommentoida siellä Hessun kahvila komissa niitä juttuja ollenkaan, mutta onneksi sentään on sähköposti olemassa hessunkahvila@gmail.com, johon voit lähettää sähköpostia. Aika hiljaista on ollut kyllä siellä sektorilla. Onneksi sentään jokunen palaute. Tänään jankataan muun muassa Hessun kahvilan, Hessun siis minun messevän massiivisesta Facebook-extravaganza-lakostani. Ja sitten vähän sähköautokuulumisiakin käydään läpi ja Polarin mittareita tietenkin. Ja myöskin Storytellista jotakin. Mutta palautelosterissa löytyy myöskin yksi palaute. Ja luen vähän se, että tehdään heti tähän kärkeen. Mailbags. Olipa kaoottinen rytmiäiri tuossa äsken. Siis niin, yllätykseksesi. Tämä on tämmöistä neurobista voimistelua, että aivonne pysyvät plastisina, että laitan niin kuin tähän kohtaan tämän palautelösterin. Joo, moi. Tällä hetkellä hypen määrää punniten vaikuttaa tosiaan siltä, että sähkössä on tulevaisuus. No niin, eli täällä kuuntelimme Pertti ottaa kantaa viime jaksossa keskusteltuun suureen sähköautonumeroon. Itse olen yrittänyt liputtaa kaasuautoilun puolesta ja kaipaisin vetyautojen tulemista, mutta sitä ei ehkä konsaan tapahdu. Autoilun aiheuttamista tuntemuksista tuli välittömästi mieleen, että vanhan miehen ytimiä niin suloisesti ravistaa, kun amerikkalainen V8 murahtaa. Mutta kyseessähän on tietysti täysin eri hedelmä, jos sähkökäyttöön vertaa. Juurikin näin. Pertti on asian ytimessä tässä, eli toi kaasuautoilu, siitä on keskusteltu eräittenkin ystävien kanssa. Mutta jotkut ystävät ovat erittäin vannoutuneita kaasuautojen ystäviä. Ystävät ovat ystäviä. Tässä on tautologiaa tässä meikäläisen puheessa tänään. On siis sinällään hyvä idea, että jos käytetään biokaasua eikä mitään maakaasua, siinäkin on muuten mielenkiintoinen. Eikös maakaasu ole fossiilinen polttoaine? Se on siis fossiilit tuottavat sitä. Nauraa omille vitseilleen. Täällä ei onneksi edes yksi nauraa. Mutta joo, niin siis tarkoitan, että se on huono juttu sinällään, mutta eikö se Gasum just myy sitä, niin kun sä ne mainostaa jossain tuolla aina, että 80 ajaa 80 kuukaudessa niin paljon kuin haluat. Mä joskus katoin sitä niiden mainosta ajat sitten ja se ei ole ehkä niinkään hyvä, mutta sitten biokaasu, mitä tuotetaan jätteestä, joka muuten vapauttaisi metaania, mitä lie ilmakehään, joka sitten poltetaan autossa vedeksi ja hiilidioksidiksi, niin se sitten on parempi juttu. Niin. No joo, se on varmaan hyvä. Siinä on tietysti ongelmana, niin kuin tietysti sähkössäkin, niin tämä lataus- tai tankkausinfrastruktuuri vielä vähän köpeilö, mutta siis joo, monet on sitä kehunut, että se on siis täydellisen hyvä niin kuin ratkaisu tällainen biokaasulla käyttäminen, mutta siinä on jännä homma, että
jos en nyt ihan väärin on ymmärtänyt, niin tuota, niissä on vähän niin kuin dieselveron kaltainen haittavero kuitenkin, tai tämmöinen käyttömaksu niissä tota, kaasuautoissa. Kun taas sen sitten sähköautoissa tai plug-in hybrideissä, mikä mullakin nyt on tällä hetkellä, niin tota, niin siis perusteena on siis se, että sä voit käyttää bensaa, että sun ei pakko käyttää kaasua. No niinhän se oikeastaan plug-in hybridissäkin on, paitsi että ei ehkä ihan kuitenkaan sitten sama, että se ajaa aina sillä sähköllä, koska se lataakin sitä sähköllä, tai sitä ajaessa sitä autoa, niin kuin jonkun matkaa se ajaa sillä aina. Niin, tota, niin plug-in hybrideissä on sitten jo taas huomattavasti pienempi käyttömaksu. Mä itse asiassa eilen maksoin just sen käyttömaksun, ja mä ajattelin, että oliko tämä nyt jotenkin neljässä osassa, vai miten tämä oli, että kun tämä on tämmöinen tämä lasku, ja sitten mä katsoin, että ei, perhän tämä on koko vuoden käyttömaksu. Nimimerkillä yli 700€ vuodessa entisessä autossa oli tämä käyttömaksu, koska se oli tämmöinen messevä diisseli, joka tota, niin oli vielä painava ja vanha ja kaikkea päästöiltään runsas. Paitsi että oli hyvin huijattu, hyvä yritys Volkswagenilta tota niin, siinä huijaushommassa. Joo. Se oli siis niitä autoja, joita piti käydä säädettämässä sitä vitsailtiin aina, että minkälaisen suksiboksin kokoisen suodattimen ne asentaa sen katolle, kun se pitää viedä sinne hämärään huoltoon. Mutta ei siinä sitten tullut mitään suksiboksia katolle eikä perälukkuun, vaan se mitä liian virtsaa laittoi tankkiin, niin se rupesi vähemmän sitten tota. Sehän mutta oikeasti on se joku ihme Blue Motion vai mikä se on niissä jossakin autossa on tämä urea tankki, mikä siellä sitten pitää täyttää aina välillä. Mutta ei tähän tullut sellaistakaan. Se oli vaan säätö softapuolelle updatea, upgradea. Joo, silloin sellaisessa autossa. Mutta nyt menee pienellä käyttömaksulla ja pienellä bensiinin kulutuksella. Kyllä hämmentävää on kyllä siis, kun tämä ajoni on suurimmaksi osaksi sitä, sikäli kun en aja pyörällä, niin tota, on tämmöistä niinku kaupunkiajoa. Ja toihan on just omiaan tällainen plug-in hybridisten siihen, kun se menee sen 50 kilometriä reilut niin sähköllä. Mutta niin kuin viime kerralla taidettiin tästä keskustella, niin sehän ei mene siis ihan täysin pelkällä sähköllä näin kylmillä keleillä, kun ihminen vaatii lämpöä sieltä, lämpöä autolta. Niin tota, silloin tarvitaan polttomoottoria. Joo. No, se on, siitä me keskusteltiin muistaakseni just viimeksi. Mä oon keskustellut tästä niin monessa yhteydessä, että mä enää muista kenen kanssa missäkin on ja mitäkin keskusteltu, mutta tota, niin siitä just, että onko se nyt sitten järkevää polttaa sitä bensaa, että saa lämmintä, mutta onhan sitten, kun sitä roudaa joka tapauksessa mukana sitä moottoria siinä, niin mikäpä nottei. Joo, mutta siis bensan kulutus kyllä lähentelee niin kuin nollaa aika paljolti. Ja sitten pidemmillä matkoilla, niin sitten mä oon ajanut sillä, että 50 kilsaa ajan siis sähköllä ja sitten se on heittänyt heville, eli hybrid electric vehicle modeen sen auton automaattisesti ja sitten on menty bensiinin ja sähkön sekoituksella, niin sanotaan tuommoisella 100 kilometrin plus vähän päälle, ei vielä pitkiä matkoja tulla ajettua, mutta semmoisia 100 asiaa, niin tota, siinä se on jossain, mitähän se on ollut, 3 litraa tai jotain tämmöistä skootterin kulutusta niin kuin vastaavassa luokassa. En ole kokeillut sitten ajaa ihan silleen, että ajas vaan ihan suoraan hybridillä tuosta niin kuin ovelta lähtien. Ei siinä vissiin. Joku tätä väitti itse asiassa yksi kaveri, että Mercedes on tutkinut sitä, että kannattaisi ajaa niin kuin, tai antaa sen auton päättää itse, millä se menee. Tota, mutta kun jos mä annan auton päättää itse, millä se menee, niin tota, se lähtee aina EV-nä liikkeelle. Sitten se heittää heviksi, kun se aika tulee. Se varmaan viittasi siihen, se kaveri tossakin on sellainen ominaisuus, jos sä laitat sen destination, eli määränpään sinne naviin, niin sitten se osaa niinku tota, arvella itse, että nyt muuten tulee alamäki, että hölläähän kaasua. Tosin kuka hullu nyt ajaa painamalla kaasua, kun on kerran tuo adaptiivinen vakionopeuden säädin ja mikä tämä aktiivinen kaistanlapitovahti. Se on kyllä hämmentävää ominaisuus, kun se ohjailee itsekseen se auto. Toki sitä pitää ratista kiinni ja se saattaa olla ihan syytäkin, koska ei se aina tajua ihan kyllä oikein, että mihin suuntaan tämä tie nyt menee, mutta Se on sellainen, että jos ei siitä ole tottunut, niin se voi olla jopa häiritsevä ominaisuus. Mutta on se sitten, kun taas kun pitkällä matkalla mennään ja tie on selkeähkö, niin hemskatin kätevä. Sitten se adaptiivinen vakkari on semmoinen, että se, niin kuin, se jarruttaa niin kuin, tosiaan lähes toppiin asti. Jossakin autossa vissiin on sellainen, että se myös osaa pysähtyä ja jatkaa sitten sen jälkeen, kun jono lähtee liikkeelle. Tässä se on sellainen, että
se tosiaan jarruttaa lähes siihen stoppiin. Sitten se sanoo, että pim pom, nyt lähti pois päältä tämä adaptiivinen vakionopeuden säädin, että otahan ohjat. Mutta se on kans ihan hauska tuossa niinku taajamassa ajellessa. Aika paljon, aina aikaisemmassakin autossa tullut ajeltu aika paljon tuolla vakionopeuden säätimellä, koska se on niin tylsää painaa sitä kaasua. Niin nyt se on vielä kätevämpää, kun tässä on tätä vaihtelua, että se taajamassa aika paljon nopeuksissa ja nopeusrajoituksissa, niin ja sitten kun se vielä ohjaa itsekseen, niin siinä vaan istut kyytissä ja kattelet maisemia. Toki tietysti täytyy olla hereillä ja silleen niin kuin skarppina liikenteessä, että ei mitään semmoista, että otanpa nokoset tässä. Ei se onnistu. Eikä mitään semmoisia, että pyykkipoikas herätti, että sä luulet, että sä pidät kiinni. En tiedä, mutta en ole kokeillut, toimisiko se. Onko se joku kapasitiivinen kosketusnäyttö, tai ei näyttö, vaan siis kosketuspinta siinä ratissa. En tiedä, kyllä se itse asiassa toimii hanskat kädessäkin. Kai se vaan tunnistaa paineista sen, että nyt se Järvinen puristaa sitä rattia rystyset valkoisena, että kaikki kunnossa. Joo, mutta siis näin se tosiaan on tuo mielenkiintoinen. Siis tämä on kanssa jännä homma, että mulla on niinku, mitenkä kauan mulla oli tuo edellinen auto, varmaan 5 vuotta, en tiedä, aika kauan. Siis niin kauan, että mä en muista, koska mä oon se ostanut. Niin nyt sitten mulla on viime vuosina, tai viime, montako autoa tässä nyt on ollut, onhan niitä ollut vuosien varrella montakin, mutta se, että viimeisimmät autot on ollut, viimeiset 2 on ainakin ollut sellaiset, että ne on ollut tosi kauan. Ja musta on tullut semmoinen vähän vähemmän niin kuin automies. En mä tiedä, onko mä ikinä ollut semmoinen mikään automies, että mä oon ihan fanaattinen automies, vaan siis, että no on ne mua silleen kiinnostunut, mutta sitä auton vaihtamista on niin paljon vaivaa. Se on niinku hirveä projekti. Eikä tääkään projekti ole, mutta vielä loppu, kun tullaan siihen kohta. mutta siis nyt mä huomaan, että mä paasaan tässä autosta niinku 2 podcastissa jo peräkkäin. Mä ikinä varmaan, siis yli 10 vuotta näitä on tehty, niin en ole varmaan koskaan puhunut autoista. Nyt sitten hirveä paasaus ja mä oon enemmän pyörämies kuitenkin. Mua ei niinku kiinnostanut autot yhtään, niin kuin se tuossa jo 1,5 vuotta sitten vielä. Nyt hirveä papatus siinä. Näin se kuulkaa on. Sähkö on antanut uuden elämän autolle minunkin silmissäni. Kyllä mä oon niinku, vannoutunut, tai no okei, vannomatta paras, mutta siis mä oon innostunut auto, sähköautomies. Onhan mä siis joo seurannut siis Teslaa ja kaikkea näitä pitkään ja roikkunut noilla foorumeilla, joka tullaan myös kohta, niin pitkään. Että on mä silleen niinku, mä oon ollut semmonen kaappiautomies. Että mä oon vaan niinku itsekseni katsellut ja en oo puhunut kellekään. Se varmaan on se oikea termi. Joo, mä oon esittänyt vaan semmoista, että ei mua kiinnosta, mutta mua oikeesti kiinnostaa autot sitten kuitenkin. No ehkä se tekniikka. Mua kiinnostaa siis se iPhone pyörillä, niin kuin Tesla on joskus sanottu. Mua kiinnostaa tossakin autossa sen toi kaikki tekniikka. Mua aikaisemmin kiinnosti neliveto. Nyt mua ei enää kiinnostanut neliveto. Mua kiinnosti vaan niin kuin kaikki muu tekniikka. Just noi adaptiiviset jutut, mistä mä puhuin äsken. Ja totta kai se itse sähkötoiminnallisuus. Niin, se auton vaihtoprojekti on aivan karmea projekti. Hirveä projekti. Pitää käydä tuolla autokaupassa ja paasata ja vääntää ja kääntää ja tinkiä ja yrittää niinku saada kauppaa. Niin, se on ollut jotenkin. Mutta sitten se vaan niinku, yhtäkkiä se vaan niinku luiskahti käyntiin se homma, mitä mä olin pitkään miettinyt, että se vaan niinku tapahtui. Mä oon vähän sellainen naps ja kops ukko sitten, kun ruvetaan tekemään, niin sitten en mä jaksa odotella hirveän montaa vuotta. Sitten vaan niin kuin tehdään se homma. Ja sitten se tapahtui, mutta se projekti ei ole vieläkään lopussa, koska mä ostin sen latausaseman myöskin samassa paketissa ja maksoin ja asennukset ja kaikki. Ja ajattelin, että okei, kartanolta menee tuonne Hamsakin kulmille tuommoinen 16 amperin niin kuin sulakkeen takana oleva johdin. Selvitin vielä, että sinne menee itse asiassa juurikin tämä yksi ainukainen, itsenäinen, yksinäinen, massiivinen johdin siihen, just siihen autotalliin tai autokatokseen, jossa on tällä hetkellä kytkettynä 2 töpseliä. Okei, disabloidaan ne töpselit ja laitetaan se latausasema siihen. Ja sitten siirretään ne töpselit ehkä siihen toiseen piiriin, mihinkä menee myös samanlainen kaapeli, mutta siellä on 10 amperin sulake. Siellä on sitten hamsakkia, varastoja ja muuta kaikkea, siellä takana batteria ja muuta. Että mä arvelisin, että se varmaan olisi riittänyt siinä. Se olisi voinut pistää vaikka 16 amperin sulakkeen siihen, koska siinä on sama kaapeli. 3x2,5-4 mm. Samanlainen kaapeli menee sinne. Niin ei. Eipä kuulkaas onnistukaan. Hämmentävää.
tai en tiedä onnistuuko, mutta jossain vaiheessa saattaa onnistua, en tiedä. Defa, tai siis itse asiassa Webasto Pure on tää latausasema, mikä mulle tulee tänne, tai on, mikä ei ole tullut, mutta on siis, rahat kyllä on kelvannut. Niin tota, se on, on kuulemma sähköyhtiö, joka tätä, tai siis tämmönen asennusfirma, joka sitä rupesi selvittämään, niin ovat selvittäneet ja tutkineet speksejä siellä, ja siellä on ollut joku epäloogisuus, ja ne on selvittänyt Webaston kanssa sitä, ja Webasto tekee uudet ohjeet. Jumalat, uudet ohjeet Hessun kahvilan takia. Tuokin vielä kaupan päälle. Joo, kuulkaas, niin tuota, siihen asennukseen liittyen, että tuota, tässä on, mä en nyt viimeisintä tietoa edes tiedä, mä sanoin, että no selvittäkää keskenään, että minä olen se ostanut ja maksanut ja jään nyt sitten kuulolle, että koskahan se mahtaa pitänne tulla. Nyt siellä Rintajouppi ja Webasto sitten ja tämmönen nimeltä mainitsematon sähköyhtiö tai asennusyhtiö sitten selvittelee sitä. Että terveisiä vaan. Pistäköhän tulemaan. Niin tuota, sitten, että mitä nyt sitten tehdään? Ohje oli siis sellainen, että pitäisi laittaa 6 neliön kaapeli. Kuulemma näin pitkälle matkalle. Tästä on siis joku, okei, plantaasit ovat valtaiset ja kartanon nummet siintävät silmissä, mutta ei tästä nyt ole kuin joku jotenkin 10 metriä. Sanotaan nyt vaikka 20. Niin tota, että siinä on jännitehäviötä niin paljon siinä matkalla kuulemma tuommoisessa kaapelissa, että se latausasema ei toimi kunnolla. Mitä? Miten se nyt sitten voi olla näin? Mä oon sanonut 100 kertaa siinä, kun mä oon, tai no okei, 2 kertaa oon sanonut sen ääneen asentajallekin, että tässä ei ole kyseessä nyt minkään Teslan lataaminen, vaan noin 9 kWh akkuulla olevan plug-in hybridin, jota voi ladata sillä yhdellä vaiheella ihan hienosti. Sitä mä lataan sitä joka päivä, sitä sukotöpselistä 10 amperilla tuossa. Että pannaan nyt, kun sen latausaseman minun käsittääkseni, nyt en ole ihan tarkastanut, mutta olen siinä uskossa, että myös Webasto Puren voi konfiguroida dippikytkimillä tai millä lie konfiguroida ruuvilla vääntämällä sieltä sisältä, kun se asennetaan, että kuinka monta ampeeria se ottaa sitä virtaa. Niin pistetään se nyt vaikka 10 amperille, mutta kun ei. Mikä siinä nyt on? Ei se nyt voi olla niin vaikeaa. Mutta siis, että tietäkää tämä, että tässä on tapahtunut ja tapahtumassa semmoinen paradigm shift tässä hommassa, että kun autokauppa myy sähköautoja, niin niiden pitää ottaa tämmöisetkin asiat huomioon. Tämä latausinfrastruktuuri. Okei, voi kategorista ajatella niitä noin sen autokauppa-asiaa. No ei varmaan ole, mutta jos ne haluaa helpottaa sitä hommaa, ja ne haluaa ottaa tuosta lisäbisnestä, että ne myy ne latausasemat myöskin, niin tämä kaikki onkin yllättävän monimutkaista. Mä olen, tästä, joku kysyi multa, että yksi kaveri kysyi multa Facebookissa, että menikö sähköt uusiksi, ja mä vastasin silloin, että ei mennyt, että meillä on tällaista. Eipä tiennyt Hessu tätä, että saattaa mennäkin. No mitä tässä sitten pitää tehdä? Okei, no todennäköisesti kaivaa tota uraa tonne 20 metriä tonne ja pistää uusi kaapeli maahan. No eihän sekään mikään mahdoton homma, mutta kun ne on vetkutellut nyt siinä jo monta viikkoa, niin täällä sataa lunta ja on pakkasta, maa on jäässä, ei Lapio enää pysty tohon. Ja eikä tää on mitään semmoista, täällä on kuulkaa kaiken näköistä käytävää ja istutusta ja nurmikkoa, ja tää mikään niinku aavikko on tää piha, että sitä täytyy vähän niinku miettiä, mistä sitä kaivaa, eikä tänne sovi mitkään kaivinkoneet niinku tosta vaan pomahtaa niinku. Tämä on niin kuin urbaania asutusaluetta, että täällä on kaiken näköisiä rakennuksia, vaikka onkin valtaiset nummet ympärille. Niin siitä voi eskaloituakin aikamoinen episodi semmoisesta niin kuin latausaseman asennuksesta, mitä en olisi kuvitellut. Mä oon aina sanonut, että sehän on vaan semmoinen hienompi nimi töpselille se latausasema, kun sitähän se on. Ja mä ymmärrän silloin, että jos otetaan niin kuin satoja kilowattitunteja niin kuin, tai jotain siis niin kuin valtavia akkuja ladataan ja hirveellä taakilla, niin totta kai. Mähän sanoinkin itse joskus, en muista sanoa, kun mä tässä lähetyksessä, mutta mä sanoin, että okei, pannaan se nyt tähän piuhaa ja katsotaan myöhemmin sitten, kaivetaan se kaapeli vaikka ensi kesänä siihen maahan. Että tota niin, sitten vaihdetaan se, vaihdetaan sinne niin kuin paksummat piuhat ja vedetään sitten saman tien 3 vaihevirta tai jotain sinne. Kun kerran kaivetaan ja sitten pitäisi ehkä pistää joku internettikin sinne samaan piuhaan putkeen tai jotakin. Aina kannattaa pistää kaikki maailman kaapelit, mitä kaapista löytyy, niin sinne ojaan, kun semmoisen kaivaa. Mähän on kaivannut siis Lapiolla tänne, muistaakseni 100 metriä tota, niin semmoista paksua kuparitouvia tonne joskus aikoinaan eri suuntiin tuolta Hamsakista lähtee semmoinen häiriömaadotus tai suojamaadotus. On se yhdistetty tähän tota, talon
talon suojamahdotuksiakin, että potentiaalieroja ei synny sitten, että jos salama iskee johonkin, niin se lyö valokaaren ja tuolta sitten tänne vaan, että se on suoraan potentiaali tasattu näiden rakennusten välillä. Tämmöisiä, kuulkaa, probleemia, sitä on first world problems, voisi sanoa näin tässä tapauksessa, mutta toi paradigm shift tuossa kaupassa, niin kun, että mitä tietokoneemmaksi nuo jutut menee, niin tämä on taas yksi lisädimensio. Mä oon sanonut joskus, että polkupyöräkaupassa on vähän samanlainen paradigm shift tapahtumassa. Ja musta tuntuu, että se on tapahtunut just tänä vuonna, 2019, kun mä oon ajanut sähköpyörällä nyt 5 vuotta varmaan, 4 vuotta ainakin. Niin aina pikkusen Lapin lisää täytyy laittaa. Niin siis mä sanoin silloin joskus kauan sitten, että tää tulee niinku mullistaan tämän koko homman, ja mä oon sanonut moneen kertaan, niin mark my words, että me vielä joskus mietitään, että millä me ajettiin. Siis ajattiinko me joskus semmoisella pyörällä, missä ei ollut sähkömoottoria? Se tuntuu nyt ihan hassulta, 4 vuotta sitten se tuntui vielä hassummalta, mutta päivä päivältä se tuntuu vähemmän ja vähemmän hassulta, koska eihän nämä nyt herranjumala tällaisia on nämä sähköpyörät, mitä ne nyt on, niin joskus 5 vuoden päästä. Ne on semmoisia, että ne akut on niin pieni, että ne on siellä hyvä, kun huomaa, että siinä on akkua. Mullakin on jo semmoinen sähköpyörä, minkä akku on siellä vaan viistoputken sisällä. No okei, se on vähän paksumpi se viistoputki, mutta hei, luuletko, että se ei mukaan ole niinku puolet siitä tai kolmasosa siitä koosta niinku 5 vuoden päästä? No ihan varmaa on. Bossi ja kaikki julkaisee koko ajan uusia moottoreita. Tänä vuonna julkaistiin uusi Bossin CX-moottori, se tehokkain niistä, mikä mullakin on tuossa. Niin siitä on, se on puolet suurin piirtein pienempi se moottori. Ei nyt ihan, mutta merkittävästi kevyempi ja pienempi. Näinpä. Niin se paradigm shift on se, mikä tapahtuu siinä kaupassa, on se, että pyöräkauppias myi ennen mekaanisia vehkeitä. Ne osas huoltaa mekaanisia vehkeitä. Nyt niiden pitää ottaa huomioon se, että siellä on tietokone akussa, siellä on tietokone moottorissa ja siellä on tietokone siinä sarvissa. Firmwareja on joka suunnassa. Niitä pitää päivittää. Pyörän huoltaminen muuttuukin yhtäkkiä, paitsi mekaaniseksi toiminnaksi, se muuttuu firmwareja ja softa-toiminnaksi. Maantiepyörissä on enenevissä määrin sähköiset vaihteet. Hienoissa. Se tulee olemaan valtavirtaa kohta. Siis vähän aikaa sitten kaapelit meni, noin vaijerit meni joka pyörässä ulkopuolella, nyt ne ei missään mene enää ulkopuolella, ne menee sisällä. Ja ne vaijerit halutaan kohta pois kokonaan, ja kukaan semmoisia oikeasti haluaa, ei kukaan. Ei ne ole hyvät. Vannejarrut oli joskus, että no ei maantiepyöriin tule sellaisia levyjarruja, koska no nyt on kaikissa maantiepyörissä levyjarrut, koska ei vannejarrussa ole mitään järkeä. Ne on ihan surkeet, jos ajatellaan huonoa keliä, tai ajatellaan oikeastaan yhtään mitään. No, sitten jos ajatellaan Tour de Francea ja 100 sekuntia tai jotain, niin sitten se voi olla painokysymys, mutta hei, niin, no aivan. Protkin ajaa levyjarroilla jo pikkuhiljaa ja kohta sähkövaihteilla kaikki. Kuka ihme haluaa, siis tyhmät vaihteet, jotka jollain vaijerilla toimii, koska sä osaat semmoiset vaihteet, jotka se etuvaihtaja osaa säätää itteensä, jos se hinkkaa siihen ketjuun, niin se siirtää pikkusen siihen sivuun, tiedätkö, kun se on se efekti, just kun sä et saa koskaan niitä vaihteita säätöön sillä lailla, että ne jää jostain kahnaisi jossain tilanteessa. No kun se tajuaa sen, että hei, nythän kahnaa tohon, niin se pikkusen siirtää itteensä. Sä saat erilaisia vaihtamistiloja niihin vaihteisiin nyt jo. Siis niin kuin, että sä voit itse päättää, mistä nappulasta tapahtuu, mitä sä saat lisää nappuloita eri kohtiin, että jos sä ajat yläotteelta, hudselta tai alaotteelta, tämmöisiä kaikkia. Sä näet ne gearit siellä sun vehkeen näytössä, siis Garminin tai jonkun näytössä. Kaikkea tämmöistä niin kuin tuntuu, että triviaa tai semmoista, että kukaan noita nyt haluaa, niin kaikkihan ne haluaa oikeasti. Kuka haluaa vielä soitella Nokia jollain 3110, kun on iPhoneit ja kaiken maailman Androidit keksitty? No ei kukaan. Niin, ihan sama ilmiö tapahtuu tässä. On tapahtunut jo ja tapahtuu koko ajan. Ne maksaa nyt vähän enemmän, mutta ei maksa kauaa. Mooren laki. Pätee tässäkin, vaikka ei pädekään tai liity tähän mitenkään. Kuulkaa, näin se on. Mutta joo, siis tämmönen muutos on tapahtumassa myös autokaupassa, ja se aiheuttaa nyt tämmöiselle first movereille vähän niinku probleemeja, ja nämä hybridit vielä menee, koska näitä teoriassa ja käytännössäkin voi ladata tommosesta sukotöpselistä, vaikkakin se on sanottu ohjeessa, että se on vain tilapäiskäyttöön. Kyllä toi munkin sukotöpseli on tuolla 20 vuotta ollut tuolla pihalla, niin kyllä se vähän niin kuin heiluu, kun sitä joka päivä rassaa sitä töpseliä siinä, että ei se ole tarkoitettu, että sitä kiskotaan sitä töpseliä irti jatkuvasti. Niin sitten kun sitä otetaan 2 kW tehoa 10 A niin vähän päälle, niin kyllähän se on aika kova virta. Ja
ja teho. Ja tota, se voi olla, että se ei ole hyväksi niin kuin se töpselille. Eihän se siis autoon vaikuta mitään, eikä siihen laturiin, mutta se töpselivarka, kun se on semmoinen vanha rakkinen, niin sehän siellä on kovilla. Piuhat ei ole ihan just tiuhassa kiinni, kun se heiluu jo siinä seinässä se töpseli ja muuta, niin kannattaisi niin kuin vaihtaa. Mutta se, että sitten jos otetaan ihan oikea sähköauto, niin mä luulisin, että siinä viimeistään tulee se semmoinen, että sulla on oltava se latausasema oikeasti. Ensinnäkin sen takia, että se kestää ihan tuskaisen kauan tuosta sukotöpselistä ladata, ja toisekseen sitten se, että kun sä oikeasti lataat sitä koko ajan. No kyllähän mäkin lataan sitä joka päivä, että sinällään, mutta tiedätte mitä mä tarkoitan. Siis paradigm shift siinä, että se ulottuu niin kuin laajemmalle se, niin kuin se probleema. Se, niin kuin, että sen auton infrastruktuuri tai se latausinfra niin kuin kotona liittyy siihen. Tämä on tietysti mielenkiintoista näissä, jos et ole oma kotitaloasuja, niin mitä sitten? Se on vaikea kysymys. Nyt jos mietitään tätä mun keissiä, mitä mä selitin tässä, että kun ei tollakaan kaapelilla pysty sitä latausasemaa tonne mukaan laittaa, mitä mä en vieläkään usko, niin miten ihmeessä sä konvertoit sieltä miten sä loihdit niitä latausasemia sinne johonkin rivitalon pihaan, tai jos on samanlaiset kaapelit siellä, mistä ne lämmittää niitä autoja, ne ihmiset nytkin, niin jos ei ne käykään, alatko sä mukaan kaivaan pihat auki ja veät sinne uudet kaapelit? No kerrostolossa voi olla eri juttu, että sinne autotalliin saattaa tulla paksumpaa touvia johonkin lähemmäs, josta sitä voidaan jakaa sitä sähköä sitten, mutta ja voihan se rivarissakin olla näin, mutta yleensä ei oo. Siis että se rivitalo on tossa ja sitten se autotalli on sillä toisella puolella pihaa. Ja sinne menee nyt jotkut kaapelit sillä maan alla. Jos ei ne kaapelit käy, niin sehän tarkoittaa sitä, että sinne on vettävä uudet kaapelit ja se maksaa. Kuka sen maksaa? Se yksi, joka se haluaa vai koko taloyhtiö? No tietysti koko taloyhtiö kanssa ottaa forward looking niin kuin asenne, että okei, tää on tulevaisuutta. Hei, vedetään tuonne kunnon touvit, niin se nostaa meidän kiinteistöarvoa. Totta kai mäkin ajattelen silleen, että mä haluan tehdä semmoisen infran tähän taloon, mikä toimii tulevaisuudessa. Mä oon miettinyt paljon aurinkokennojen laittamista tähän jo pitkään, mutta kaikki laskurit näyttää, että se on niin huono se tuotto, mutta silti mä haluaisin semmoiset. No minkälaisia kaapeleita sitten pitää vetää, jos ne laitetaan tonne pihan toiselle puolelle, niin totta kai taas tarvitaan paksua jöötiä maahan. Pitäisikö vetää semmoiset jöötit, että maahan, että sinne voi panna auton lataukseen ja sitten sieltä voi tuottaa aurinkovoimalalla sähköä tai tuulivoimalalla tai millä vaan, jos sen panisi tuonne samaan paikkaan. Pitääkö sinne laittaa joku ryhmäkeskus? Kuinka paljon miljoonaa mun pitää varata rahaa näihin helkkarin sähköjohtoihin ja kaiken mamman tulppiin tähän välille? Niin, että tätä on siis paradigm shift, että nyt on uudenlaisen infrastruktuurin aika pyöräilyssä ja on autoilussa. No pyöräilyssä ei onneksi ole tämmöisiä ongelmia, niin siellä voi ladata ihan tavallisesti töpselistä, mutta siellä on ehkä ongelma enemmän siellä myyjäpäässä, niiden pitää tietää paljon enemmän sitä jutusta, ihan uusista asioista. Uusista, niitä tulee niinku uusia kysymyksiä, mitä ne ei ole ennen osannut edes ajatellakaan. Että mekaanikosta tuleekin sähkömies-tyyppinen konversio tapahtuu siinä. No joo, mutta hei. Johan tässä onkin taas papatettu aiheesta, kun aiheesta tuo Pertin palaute kirvoitti minut suorastaan suureen lentoon. Kiitos siitä sinulle ja jatkahan kuuntelua ja muutkin myös osoitteessa hessunkahvila@gmail.com toimii palautelösteri, jossa nyt ollaan. Ja nyt sitten siirrytään seuraavaksi, kuulkaa, ihan toisiin aiheisiin, mutta sitä ennen kuunnellaan Metsäliitto Mäntän konttorin laulajan terveiset Hessun kahvilaan. Terve! Olen Sampo Metsäliitto Mäntän konttorista. Aina kun istun paskalla, kuuntelen Hessun kahvilaa. Näinpä. Kiitoksia siitä sinulle, Sampo. Niin. Tässä jokunen aika sitten. Mun itse asiassa piti selvittää se, mutta mä unohin sen. Ootas, mä katson tosta. Miten mä nyt tästä yletyn tonne blog hessujärvinen.com. Latautuupa muuten hitaasti. Onkohan taas heittänyt palvelu Voltin? Ei. Joo. Siis miksi tässä näy päivämäärä? Eiku tossa. 25.10. Milloin se oli? 25.10. Nyt on joku muu päivä. No, se oli siis parisen viikkoa sitten, joo. Kirjoitin tällaisen asian Facebookiin. Tiedote, kaksoispiste. Aloitan ihmiskokeen. Kirjaudun ulos Facebookista kaikilla laitteilla. En poista tiliäni täältä, mutta minua ei tavoita tätä kautta toistaiseksi. Tämän kokeen on tarkoitus testata, miten asiat sujuvat vain oikeaa internettiä käyttäen.
Löydät minut toistaiseksi kuitenkin vielä Twitteristä ja Instagramista sekä oikean internetin puolelta osoitteesta www.hessujarvinen.com. Sähköposti tavoittaa kuten aina. Ja sitten jatkuu, että tähän ei liity mitään draamaa, vaan lähinnä sit mä oon blogissa jatkanut tätä tarinaa, kertonut blog.hessujarvinen.com osoitteessa vähän tästä ihmiskokeesta vähän lyhyesti, että mä oon siis kirjautunut kaikilla laitteilla ulos Facebookista. Tuhosin iOS-laitteesta Facebook-klientin, tuhosin myöskin Messenger-klientin sieltä pois, mutta mä en siis deletoinut sitä mun tiljeni. Ensimmäiset päivät oli yksi semmoisia, että vitsi, koko ajan mä mietin, että voi hemmetti, mitä, siis tuli semmoisia hetkiä, mä voisin kuvitella, että sä vähän niin kuin tupakoit siellä, että tulee semmoisia hetkiä, jolloin on tottunut vetää sen kessun, niin tossa on sama, että sä otat sen puhelimen käteen vaikka kuinka monta kertaa päivässä ja selaat sitä Facebookia. Mun ruutuaikani, jos sen näyttämä ruutuaika laski 50% yli, niin kun sen nyt kun mä oon, siis ekan viikon aikana, kun mä jätän edelleen tietysti, kun mä en käytä sitä. Eli mikään ei, niin kun Twitter ei ole korvannut sitä, Instagram ei ole korvannut sitä, mä en ole täyttänyt sitä aikaa millään, vaan se on vaan laskenut. Ja tää on nyt iOS-laitteiden, koska mä en ole vielä Katalinaa asentanut noihin Mäkkeihin, mun vanhaan yhteen ei saakka, ja sitten toisessa koneessa en ole vielä laittanut, kun se on kriittinen muuten. Niin valtava määrä siis aikaa menee viikossa siihen Facebookin selailuun, ja mitä siitä saa? Ei mitään. Toki on kiva nähdä juttuja, on kiva ennen kaikkea just nähdä niitä keskusteluryhmiä ja sellaisia, mutta se semmoinen päämäärätön scrollailu siellä Facebookissa. Mä oon siis ollut 2007 vuodesta lähtien siellä joka päivä. Se on ollut mulla käytössä. Kaikki klientit kytkeytyneenä koko ajan siihen. Niillä on ihan helkkaristi dataa meikäläisestä, niin kuin kaikenlaisista asioista, mitä noi klientit ikinä kerääkään. Mutta se fear of missing out, että mä jään jostain paitsi, niin se on valtava koko ajan. Siis mä esimerkkinä kävin kattoon Iikan pyörävarikon yhden firman avajaiset oli Jyväskylästä. Mä menin kattoon niiden web-sivuilta, että mitäs täällä olikaan, sanotaanko täällä jotain, että milloin se oli ja mitä siellä oli ja muuta. Niin ei siellä ole mitään siellä web-sivuilla. Se oli pelkkä linkki Jyväskylän kohdalla niin kuin sinne Facebook-sivuille. No okei. Sitten tästä keskusteltiin yhden kaverin kanssa, joka ei ole Facebookissa kanssa myöskään ollut pitkään aikaan. Se sanoi, että kyllähän sä näet sen sieltä, kun meet vaan sinne. Kun mä menin ja klikkasin sieltä sivulta sitä Facebookia, niin se aukesi Facebookia, mutta se tuli sellainen hirveä jättibanneri siihen eteen, että kirjaudu Facebookiin. Sitten mä ajattelin, että no niin, ei täältä näe mitään, kun tänne pitää kirjautua. Mutta se kaveri sanoi, että suljet sen vaan rastista sen kirjautumissivun ja sitten meet niin sinne. Niin kyllä sä näet ne kaikki julkiset postaukset ja niinhän se toimii itse asiassa, tottahan se on. Mutta just se käyttökokemus oli ihan persiasta heti. Sitten toinen asia, kun mä olin sulkenut ne Facebook-accountit ja disabloinut kaikki, niin seuraavana päivänä tuli sähköpostia Facebookista, että ystäväsi se ja se on postannut kuvan, jossa on 50 tykkäystä. Katso kuva tästä, nappi. Oikeesti, miettikää. Addiktille bensaa liekkeihin. Mä olin niin lähellä painaa sitä nappia, mutta sitten mä deletoin sen sähköpostin. Mutta nyt ne yrittää, mä luulin pääseväni ulos, mutta he vetivät minut takaisin sisälle. Niin kuin ei käynyt sillä lailla. Mä väistin senkin. Ja sitten mä tilitin tätä jossain Twitterissä ja kaverit tuli ihan, että hei jätkä, sä oot ihan rauniona ja 2 päivää ollut pois sieltä. Niinpä, mieti. Ihan hullu addiktio. Ja nyt mä oon ollut yli 2 viikkoa tai pari viikkoa tässä ja mä koko ajan mietin vieläkin joka päivä, että pitäisiköhän mun kirjata se, että mä näkisin mitä siellä Tesla-ryhmässä ja mitä siellä Polarinkin siellä niissä harrastajan tai niissä user-ryhmissä on ja kaikkea. Ja sit mä niinku, ei mä kirjaudu. Sit mä avaankin jonkun sanomalehen ennemmin vaikka tai jonkun muu. Mä huomaan, että mä oon paitsi että se ruutuaika tosiaan näyttää jo sen, että mun puolet on hävinnyt suurin piirtein. Se miettii se vielä mun elämästäni puolet. Koska, no ehkä mulla on muutakin elämää kuin ruutuaikaa, mutta siis siitä ajasta puolet. Mutta siis mä oon lukenut enemmän audiokirjoja, kuunnellut enemmän, lukenut kirjoja enemmän, mä oon opiskellut enemmän. Siis mä
Ja mä oon töissä, niin kun musta tuntuu, että mä oon tehokkaampi, kun joka välissä ei tule avattua sitä Facebookia aina edes hetkeksi. Ja vaikka siihen, mutta sitten se on just semmoinen se Facebook, että kun sä avaat sen hetkeksi, sitten sä jäät sinne jumiin. Mä oon kyllä Twitterissä huomannut vähän nyt samaa. Mä oon ollut tosi passiivinen Twitterissä monta vuotta, koska mä en jaksanut olla siis sekä Twitterissä että Facebookissa. Niin nyt mä oonkin yhtäkkiä aktivoitunut Twitterissä ja mä oon tehnyt sinne listoja, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin jaksanut tehdä. Että mä oon niinku luokitellut ihmisiä ja seuraamiani juttuja niinku eri kategorioihin, että mä saan sitä mä seuraan varmaan jotain 1000 ihmistä siellä, niin on ihan hirveä soossi se mun fiidi, mä ei sitä saa mitään selvää. Mutta se Twitteri on vähän toisenlainen kuitenkin, se on jännä, että se on, vaikka se on ihan sama kuin Facebook, mutta se ei kuitenkaan ole ihan sama. Mä en tiedä, millä logiikalla ne nousee, onko ne kronologisessa järjestyksessä edelleen vai mitä se on se Twitteri-fiidi, mutta se, että jos sä postaat sinne jotain, sä huuat niin kuin johonkin mettään, sitten joku saattaa kopata sen, vastata siihen, tykätä siitä. Periaatteessa se on niin kuin samanlaisia featureita kuin ominaisuuksia kuin Facebookissa, mutta silti se ei ole sama. Se ei ole semmoinen niin kuin mukaansa kietova niin kuin se tilanne, sillä, että se ei ole sellainen niin kuin in your face koko ajan, että no nyt se tykkäsi tästä, no, nyt toi on tuolla tämmöistä feedbackia. Eli just se semmoinen juttu, mihinkä niin kuin nämä kaikki tutkijat tämmöinen niin kuin viittaa, siis tämmöiseen Pavlovin koiratyyppiseen niin kuin aivoja stimuloivaan positiivisilla ärsykkeillä niin kuin stimuloivaan niin kuin tämmöiseen koukkuun sä jäät siinä, siihen semmoiseen niin kuin endorfiinikoukkuun tai mitä siitä nyt erittyykään sitten niin, välittäjäaineita, niin se vaikuttaa suhun. Ja sitten näähän on siis siinä kirjassa, minkä mä luin kanssa, se kenen kirjoittama se nyt oli, jos mä muistan, niin johonkin show notesihin, siis se 10 syytä tuhota kaikki sovetilit nyt, niin se kertoo just tästä Jason Lanier, tai Jaron Lanier, mikähän se oli. Se on tämmönen joku, niinku, itse asiassa kaveri on, onko se perustanut vai ollut tekemässä sitä, mutta siis joku tämmönen alulle saattaja muun muassa Second Lifeissa, joka oli tämmönen hieno virtuaalijuttu ennen vanhaa, muistatte hyvin, niin se kaveri, ja monessa muussakin ollut mukana, niin kirjoitti tämmöisen, ja tämä tämmöinen niin kuin behavioristinen näkemys siitä, että ihmisistä tulee tämmöisiä Pavlovin koiria, joilla kuola valuu. Muistatte sen kokeen, missä se Pavlov soitti kelloa ja antoi niille ruokaa niille koirille ja sitten ne koirat rupesi kuolaamaan jo pelkästään kellon soitosta. Niin siis sellainen, että sä ehdollistut tavallaan tällaiseen toimintaan, just siihen tykkäyksiin ja muihin tällaisiin. Ne niin kuin haluaa sut koukkuun siihen hommaan ja sitten ne manipuloi sitä sun fiidiä, mitä sä näet siellä ja syntyy näitä kuplia ja syntyy tätä tämmöistä, mitkä johtaa sitten Donald Trumpin ja muiden niin kuin valtaan pääsyyn tyyppisiä niin kuin dilemmoja, niin tavallaan se on ihan järkeenkäypä, että sä et niin kuin halua olla sellaisen koneiston niin kuin osa tai sätkynukke niin kuin ihan jo pelkästään siitä syystä, että sä oot riippuvainen siitä jutusta. Sä et enää pysty itse hallitteen sitä omaa elämääsi niin kuin sillä tasolla. Varmaan moni ajattelee, että no niin, nyt se siellä valehtelee ja suut silmät täyteen, mutta ajattelepa itse omalle kohdalle. Kyllä sä oot aika riippuvainen sitä Facebookista. Sä koko ajan rassaat sitä ihan varmasti. Jos et rassaa, niin oot hirveä sen munkki. Munkkipossu. Kyllä se näin on. Siis eri asia tietenkin, että sä olet siellä. Totta kai sä et silloin rassaa sitä, mutta jos sä olet siellä, niin sä kyllä rassaat sitä koko ajan. Joka päivä sä sitä kyyläät. Ja sä olet semmoinen Pavlovin koira silloin. Niin kuin mäkin. Mä vasta olenkin. Mutta sitten siinä on tää toinen dimensio, että koko hemskati internetistä on tullut Facebook. Mä puhuin tuossa postauksessani oikeasta internetistä. Tarkoitin sillä siis tätä ei internetissä sinällään ole vikaa, siis että internet on hyvä keksintö. Kyllähän siihenkin tultiinhan me early adopterit jo aikoinaan addikteeksi sille internetille, IRCille ja World Wide Webille ja kaikille tälle semmoiselle, mitä niin kuin, kyllähän mäkin edelleen kulutan, mä katson joka päivä YouTube-videoita ja mä teen siis on semmoinen ruudun pällistelijä, mutta se on silti vähentänyt merkittävästi sitä mun ruudun pällistelyä. Mä oon jotenkin enemmän läsnä, mulle ne tilaisuudet, milloin ne on semmoisia pieniä mikrohetkiä, jotka muuttuu siinä, kun sä lopetat sen touhun. Niin se on jännä juttu, miten pienellä sä voit tehdä sen muutoksen. Että sä oot enemmän läsnä sen jälkeen. Nämä muut palvelut ei ole ainakaan vielä mua silleen kietonut. Niin vaikka mä katson paljon tosiaan YouTubea ja mä
selaan sitä Twitteriä. Mä oon huomannut jopa aktivoitunut LinkedInissä, missä mä en ole niin kuin jaksanut olla yhtään aktiivinen. Niin mä selaan sitäkin enemmän. Siis joku tarve selata asioita on koko ajan. Mutta silti mä huomaan, että mä oon lukenut keskisuomalaistakin enemmän ja kaikkea. Että niin kuin, kyllä siinä joku, jotain positiivistakin on. Mutta siis aika tämmöinen hämmentävä kokemus kaiken kaikkiaan on ollut tämä niin kuin lakko, ja se on kirvottanut niin kuin tällaisia ajatuksia niin kuin mieleen, ja voinut observoida ja tarkastella itseään niin kuin ulkopuolelta silleen, että miten mä oikeasti käyttäydyn, ja miten hölmö mä loppujen lopuksi niin kuin oon tonkin asian suhteen, ja näin. Okei, joku voi ajatella, että nyt teet kyllä pikkusen liian ison numeron tästä asiasta. Joo, sun skeilissä mä voin tehdä liian ison, sun mittakaavassa mä voin tehdä sitä liian ison numeron, mutta tällä mä niin kuin se jotenkin on ajatellut. Tämä on jännä tämä ehdollistumiskuvio tässä, niin kun, että eikä se ole se kirja nyt, että mikä mä luin, että se nyt oli. Se oli yksi niin kun Rikka Rokas. Onhan tästä puhuttu vaikka kuinka kauan ja todettu tämä niin kun huonoksi. On uutisoitu, että kaikki Facebookin perustajat, ei nyt kaikki, mutta jotkut niistä niin on toteat, että ei vitsi, olisi pitänyt koskaan tehdä tämmöistä. Ja niin kun, me ei oikein vielä ehkä hahmoteta sitä. Ja sitten ihmiset on yleensä aina, no mitään. Siitäkin, että kun mitään kukaan nyt minun tiedoistani on kiinnostunut, ja mitä silloin väliä, jos joku seuraa minua. Ja mä väitän, että me ei edes tajuta, mitä väliä sillä on. Siis miten paljon se meihin vaikuttaa salakavallasti, ja me vaan luullaan, että no tämmöistä tämä elämä on, mutta ei se oikeasti ole. Jos sä irtaudut siitä hommasta, niin sä näet sen, että ei se muuten itse asiassa olekaan ihan niin kuin merkityksetön juttu, tai että huomaat, että kuinka addiktoitunut sä oot siihen kaikkeen ja kuinka paljon se sua ohjaa ja hallitsee sua ihan huomaamatta. Siihen se just perustuu. Niin sit sä rupeat miettimään sitä, että ei vitsi, mitähän kaikkia vaikutuksia tällä niin kuin muuhun voisi olla tai mun ajatteluuni. Semmosia, mitä mä en edes tiedosta. Tää on se juttu. Niin, että ei se ole mikään yhden hetken juttu, että nyt tuli mieleen kokeilla. Tai no tuli se varmaan mieleen sillä niin kuin hetkessä, mutta sitä on miettinyt jo pitkään ja miettinyt, että miten tästä, niin kuin, voisiko tästä luopua ja mitä sitten, jos luopuisi. Nyt mä tutkin sitä tässä, että mitä tapahtuu, kun luopuu Facebookista. Aika paljon niin kuin myllertää päässä kyllä ja niin kuin huomaa, että monesta asiasta jää paitsi. Ja mä oon äsken viimeksi niin kuin miettinyt, että mites nyt kun mä teen tämän podcastin, niin eihän mä voi postata sitä enää sinne Hessun kahvilan sivuille. Toivottavasti joku teistä tekee sen mun puolesta. Että ei mulla ole mitään pääsyä sinne nyt, jos mä en sitten kirjaudu sinne helvetin koneeseen uudestaan. Ja sitten jos mä sinne kirjaudun, niin totta kai se imasee, mutta sinne siellä näkyy 500 lukematonta notifikaatiota ja kommentteja ja laikkauksia ja vaikka mitä. Ja mä menen niitä kyylään, ja sitten mä huomaan, niin 5 tuntia myöhemmin huomaan olevani edelleen siinä. Niin mitäs sitten? Joo. Toinen tämmöinen niin kuin addiktio tai jonkunlainen sairaus on tämä, niin kuin, nämä gadgetit ollut tietysti mulle, mistä koko tämä Hessun kahvila kumpuaa, siis nämä laitteet, nämä kaikki erilaiset laitteet. Ja yksi semmoinen laite, mikä mulla kummittelee niin kuin jatkuvasti, jos hypätään nyt asiasta toiseen, niin on toi Apple Watch. Siis tiedätte, Garminit ja Polarit, mistä mä oon jauhamisesta päästyänikin, niin Apple Watch, niin se vaan aina vaan palaa mun ajatuksiin ja mietityttää mua. Niin kun, mä en tiedä kyllästynkö mä näihin liian nopeasti, ja sitten mä rupean aina miettimään sitä, ja kun mulla ei ollut koskaan sitä, niin sitten mä aina mietin sitä. Siis, että no, onko mä nyt kyllästynyt polarilaitteisiin taas jotain riittävästi, että mulla rupeaa niin uutuuden viehitys meneen siitä. No ei, vaan tässä se onkin justiinsa, että kun tää Polarin systeemi niin hemmeti hyvä. Nyt kun tuli tää uusi firmware-päivitys, tuli nää Nightly Resortsit ja unen seurannan parannukset ja ties vaikka mitä, niin tää on semmoinen holistinen näkemys siihen sun elämään niin kuin se terveyden näkökulmasta niin kuin aika mielenkiintoisella tasolla. Mutta kun se ei ole sitten taas semmoinen niin kuin älykello niin kuin Apple Watch on, joka taas antaa ihan toisen dimension, mitä mä en ole koskaan kokenut. Ajatelkaa, minä en ole koskaan käyttänyt Apple Watchia. Ja minä, joka puhun gadgeteistä niin kuin puhumasta päästyönikin, ja minä, joka ymmärrän omasta mielestäni tämän yksityiskohtien suuren merkityksen ihmisen elämässä, mistä mä just äsken puhuin tuossa Facebook-asiassa, niin että kyllä mä tajuan sen, että se voi olla, vaikka äkkiä insinöörin ajattelemana se voi olla, että no, sehän on vain
lisänäyttö Apple-puhelimeen. Ei se ole. Se on life-changing experience, elämänmuuttava kokemus. Sä voit yhtäkkiä maksaa sillä kellolla. Mä voin maksaa Apple-puhelimella joka päivä. Mä oon maksanut siitä lähtien Apple Paylla, kun se tuli Suomeen, enkä millään muulla, paitsi jos se ei ollut pakko. Niin. Se pieni juttu, että sä voitkin maksaa siinä ranteessa olevalla kellolla. Siinä sun ranteessa olevassa kellossa voi olla se sun datayhteyskin nykyään. Siinä on kaatumisen tunnistus, jos sä heität lipat maastopyörällä jossain tuolla, niin se soittaa hätänumeroa ympäri maailmaa nytten tällä hetkellä. Sitten puhumattakaan sitten näistä apseista, jonka lisätty ulottuvuus jotenkin voi palvella uudella tavalla sua verrattuna siihen puhelinpalveluun, puhelimessa olevaan palveluun, siis siihen sovelluksen toiminnallisuuteen sillä puhelimessa. Se ei ole niin kuin hiuksen hieno se ero, mutta onko se merkittävä? Onko se juuri ratkaiseva, että se muuttaa sen sun elämän joltakin kohdalta taas aivan toiseksi? Niin se olisi niin kuin mielenkiintoista tarkastella niin kuin sitä ja kokeilla. Ja siitä syystä mä huomaan palaavani koko ajan, aina vaan ja uudestaan, niin kuin laulussa sanotaan, niin tähän Apple Watchiin. Ja mä mietin sitä, että ei vitsi, pitäisikö mun... Ja mä oon miettinyt jo oikeasti sitä, että mulla on vasemmassa kädessä tää Polarin Vantage V. Pitäisikö mun oikeeseen käteen laittaa se Apple Watch? Jos mulla olisi kaksi kelloa, niin olisikohan se dorkan näköistä? No, DC Rainmakerin videoita, jos katsotte, niin sillähän on monesti tällä ja monella muullakin, siis kadgettimiehellä. En tiedä, onko ne vaan niissä videoissa vai pitääkö ne oikeasti joka päivä kahta kelloa? Ja onko kahden kellon pitäminen kohta se uusi normaali? Oikeasti. Koska niin kauan kunnes Apple implementoi kaikki nämä stressikäppyrät ja tämmöiset unijutut ja muut siihen Apple Watchiin, niin kauan ne on niin kuin takamatkalla siinä hommassa. Kun ei saa sitä pahuksen akkua kestää, tai vissiin se nyt jo kestää. Mutta taas kun tuli tämä aina päällä oleva näyttö, niin se voi olla, että se ei kestäkään enää. Tai ainakaan niin montaa päivää kuin Polarit tai Garminit kestää, tai suunnat. Tätä mä pohdin jo silloin, kun Apple Watch ensimmäisen kerran tuli. Mä mietin, että kauankohan nämä muut firmat enää tekee näitä kelloja, siis niin kuin Polaria, Suunto ja Garminia. Mä mietin, että sehän nyt on ihan niinku, että sen kun tekee vaan nää featureit siihen kelloon, mutta ei se näköjään ookaan jostain syystä. Ja mä veikkaan, että se ei ainakaan ole mistään ohjelmoinnillisesta syystä eikä teknisestä syystä. Tai sit se on. Onhan puhelimenkin tekeminen aika vaikeaa. Nokialla on aika paljon patentteja siinä ja ne teki vuosikymmenet ja sitten Apple varmaan hyödynti niitä patentteja, en tiedä, mutta ei ne nyt ihan niin hyviä teknisesti ollut kuin Nokiat alun perin. Tai näin mä ainakin haluan uskoa. Ja en tiedä onko nyt. Aika huonosti mulla kuuluu kyllä puhelut tuossa iPhoneissa, mitä tulee kyllä soitettua tosi harvoin, mutta ainakin tietyissä paikoissa. Että se receptioni on varmaan vähän huono. Antennit ei ole ehkä niin hyvät. Ja kyllähän mä nyt radiotekniikkaa sen verran ymmärrän, että onhan se antennitekniikkakin omanlaistaan ja tuommoiseen pieneen tilaan semmoisen tekeminen voi olla vaikeaa, puhumattakaan jostain kellosta. Miten hyvin sekin 4G siinä toimii sitten, kun se on tuolla ranteessa ja pienet antennit ja hirveä iho siinä koko ajan siinä kyläessä kiinni. Niin massaa on aika paljon ja teho on kuitenkin vähän. Niin okei. Niin, mutta sitten voidaan ajatella kuitenkin, että no maailman rikkain firma, niin niillä on pätäkkää niin paljon lähestulkoon maailman rikkain taitaa olla. Niin ei se ole mikään ongelma. Kyllä noin voidaan ratkaista. Ostetaan semmoista ukot ja akat sinne hommiin, jotka ratkaisee ne jutut ja sitten vaan tehdään. Mutta mä luulen, että se markkina niin kuin kypsyys, että miten ihmiset käsittää niin kuin tommosen Apple Watchin, joka onkin, tuleekin tommosesta tai yleisestä kulmasta, niin kuin tietokonekulmasta, eikä mistään sporttikulmasta sisään tähän hommaan, niin ne on tajunnut sen, että siinä segmentissä on paljon ihmisiä, jotka voisivat olla kiinnostunut tuosta. Niitä ei välttämättä kiinnosta noin kaikki sykevälivaihtelut, vaikkakin se kyllä löytyy Apple Watchista, mutta siis sillä tasolla, niin kuin, tiedätkö, mitä jotain sporttityyppiä kiinnostaa. Että se, niin kuin se flavori on niin kuin eri siinä. Mutta sitten taas toisaalta, aika ajaa, ne kouluttaa ihmisiä ostajiaan pikkuhiljaa enemmän ja enemmän tietoiseksi. Huomataan, mitä featureita ne on tuonut. Ne on tuonut kaikkia tämmöisiä niin kuin EKG-mittausta ja ne on tuonut kaatumisen tunnistusta ja ne on tuonut hätäpuheluiden soittamista ja sellaisia maksufeatureita, tämmöisiä musiikki. Nämä kaikki perusjutut on ollut siellä tietysti aina.
mutta ei ole uuden mittaista vieläkään. Miksi ei? Miksi ei ole? Niin kuin ominaisuutena, että totta kai Apple Watchia pidetään 24-7 ranteessa. Ne on niin kuin karsinut sen pois, koska ne on ajatellut, että se hyvännäköinen näyttö on niin kuin tärkeämpi sille segmentille, kelle sitä myyvää. Ja että se on niin kuin, se kokemus on niin kuin niin hyvä kuin jossain iPhone, siis sen näytön osalta. En mä tiedä. Tällainen varmaan ne tuotepäälliköt on sillä miettinyt, että joo ei, kyllä me tiedetään, että tuommoisiakin voisi tehdä, mutta ei me nyt lähdetä tekemään sitä, antaa noitten tehdä sitä. Ja sitten kohta ne implementoi sen siihen ja sitten siinä on kaikki. Se päiväkirjasovellus, niin kuin, että miten sun sporttaukset menee sinne, niin ei se ole lähelläkään niin kuin jotain Polariflowta tai Suunnan Moves Countia tai no Garminin se mikä mä oon unohtanut sen nimenkin jo, siis tämä. Niin, kaikki mä tiedän, että siellä huuotte jo kilpaa nyt, että se on se Connect. Niin se nyt ehkä ei käy referenssistä, mutta no mikä senkin sporttipäiväkirjan kohtalo on, että Stravahan on semmoinen, niin jos se ei ole Stravassa, niin sitä ei ole tapahtunut tyyppinen jo de facto standardi. Mutta sitten taas just tämä Polarin ekosysteemi kietoo kans ihmisen sisäänsä silleen, että jos sä haluat sen kaiken datan ja sen mahtavan näkymän siihen sun terveyteen ja kaikkeen, niin sä käytät sitten tätä meidän laitetta koko ajan. Etkä käytä mitään muita laitteita. Et pidä muita jumalia. Siis et käytä muita laitteita. Et tavallaan sitten, no sit niin. Mitä sitten joku Android wearable tai joku semmoinen avoimempi juttu, että et se on vaan device, tyhmä device siinä, mikä tahansa muukin, ja pistä nyt se datas mihin haluat. Kai sillä Googlellakin on se joku heltti siellä, ja just osu silmään tuossa, että First Beat on julkaissut Xiaomin Mi, vai mikä se on se, niiden joku älykello, niin siihen First Beatin unen seurannan. Että en mä välttämättä ihan väärässä ole, että se on tulossa se unen seurantakin näihin älyplatformin suunnasta tuleviin kelloihin myöskin. Ja unta pidetään kuitenkin sen verran tärkeänä komponenttina ihmisen terveydessä, että ei se auto vaikka käyt lenkillä kuinka paljon, jos et saa nuku ollenkaan tai muuten ole ihmisiksi. Ja se stressin seuranta jollain tavalla, sen niin kuin ilmentäminen siinä Apple Watchissa olisi myös hyvä. Mutta edelleen siis mä oon kahden asian loukussa, tai kolmen, mulla on pyörätietokonekin sitten vielä erikseen, mutta siis datan mä haluan kuitenkin samaan paikkaan. Ja nyt sitten yksi asia on se, että okei, jos mä ostaisin Apple Watchin, niin sitten mä varmaan saisin niin kuin ne rinkulat niin kuin näkyviin, ja jos mä käyttäisin sitten jotain muuta laitetta, Garminin mittaria, Polarin mittaria, niin ne rinkulat täyttyisi. Mutta silloin se tarkoittaisi sitä, että se mun kokonaisuuden katselu shiftaantuisi sinne Applen puolelle, eikä mä näkiskään enää Polarista sitä, ja sitä mä en niin kuin tavallaan halua, ja siksi mä en voi siirtyä siihen, koska mä niin kuin haluaisin ne rinkulat, ne aktiviteetti... Oho, lähti Siri päälle vaan, koska aktiviteettirinkulat, ja sitten mä haluaisin kuitenkin Polarin holistisen näkymän. Hitsin vaikeita. Eli siis summa summarum kaksi laitetta. Molempiin ranteisiin yksi. Ei varmaan. Asia käsitelty. No niin, kiitos. Seuraava. No joo, mutta siis Polarille tosiaan tuli se Nightly Recharge, jonka mä otin osaksi tätä mun palautumisen seurantaa. Mä en nyt enää ole tehnyt noita ortostaattisia sykereaktiotestejä. Toi on tosi kätsä, kun se tapahtuu nukkuessa automaattisesti. Ja se näyttää ihan järkevää dataa. Musta tuntuu, että batteri ehkä kuluu vähän enemmän nyt, kun toi uusi firmispäivitys tuli. Voi olla, että se on vaan harhaa, koska batterin prosenttinäyttö tuli näkyviin tuonne sinne ylävalikkoon, kun vetäisi tuosta ylhäältä alaspäin sormenotto kosketusnäyttöä, niin nyt sitä voi katsoa prosentteina. Ennen vaan näki semmoisen kuvaajan, joka ei kertonut yhtään mitään, niin tuossa yhdessä kohtaa, niin se voi olla, että sitten vaan näyttää, että jos sä näet, että on 80% tai 50%, niin se, että onko se 60 vai 70 siinä palkkinäytössä, niin sä et näe sitä eroa. Se voi olla, että se vaan tuntuu siltä. Fitspark, mistä mä porasin heti, kun mä kuulin siitä, että voi hemmetti, pistäkää nyt se tähän Vantageen. En väitä, että se on minun ansiotani, vaan siis uskon, että kaikki muutkin ajatteli samalla tavalla, ja näkihän se foorumeilta, kun se tuli siihen Polar Igniteen, niin nyt se tulee sitten tähän Vantageen. Se tulee joulukuun päivityksessä. Eli siis se, että sen perusteella, miten sä oot palautunut nightly rechargein ja nukkumisen ja sun training historyn, eli sun cardio loadin, kauheita englanninkielisiä sanoja, mutta siis tarkoittaa sitä, että kun jokaisesta treenistä lasketaan se training impulse, eli treenin vaikutus,
ja siitä lasketaan kumulatiivinen cardio load, eli sun syke, tai siis verenkiertoelimistön kuormitus, ja siitä pidetään yllä sitä kirjaa, että kuinka, missä, mikä sun kuormitustila kumulatiivinen on, ja sitten nähdään, että miten sä oot nukkunut ja miten sä oot palautunut nukkuessasi, niin sen perusteella se osaa sitten ehdottaa sulle erilaisia treenejä sille seuraavalle päivälle, tai pitää taukoa tai muuta. Et sun ei tarvitse niinku suunnitella, jos ei sulla ole valmentajaa, joka suunnittelisi, tai sun ei tarvitse itse suunnitella, että mitä mä nyt tekisin milloinkin, niin se ehdottaa sulle perusteella sen, että miten sä oot treenannut ja mitä sä oot treenannut ja miten sä oot palautunut ja muuta. Hemmetin kätevää. Tai ainakin kuulostaa paperilla hyvältä. Sitten se näyttää siinä kellon näytössä, että tee box jumpia 30 sekuntia nyt, ja sitten sä teet sitä ja aktivoit sen siitä. Sitten se näyttää, että tee sen jälkeen penkkipunnarusta, tee sen jälkeen juoksulenkki tai jotain. Jännä nähdä, miten se toimii käytännössä. Mutta semmosia. Sitten vielä loppuun otetaan tuohon toi Storytel. Eli kun mä joskus paasasin siitä, että ne on hieno juttu, kun siellä on se kirjojen synkronointi. Eli sä voit kuunnella samaa kirjaa audiona ja lukea samaa kirjaa tekstineen. Ne on synkassa keskenään. Et jos sä meet pyörällä töihin, niin sä kuuntelet sitä audiokirjaa sinne matkalla. Ja sitten illalla, kun sä tuut kotiin, niin sä voit sängyssä sitten jatkaa sitä kohdasta kirjaa lukulaitteella lukien. Et jos haluat tämmöisen kokemuksen, niin... Vaan ei toimi, niin kuin monessakaan aikuisten kirjassa, josta olen valittanut muistaakseni täälläkin. Mä nyt valitin siitä sitten Storytellille tai kerroin, ja sitten ne sanoivat, että voi harmi, että kyllä pitäisi olla aika paljon näitä, ja sitten mä listasin niille kirjoja, missä ei ole, ja ne pistin ne eteenpäin, ja toivottavasti nyt sitten sillä on jotain vaikutusta. Että kyllä ne koko ajan yrittää niitä synkronoida, ja nyt näitä uusia mä en ole vielä kuunnellut, esimerkiksi Loirin elämänkerta, joka mä oon tullut kirjahyllyssä odottamassa, niin se on sellainen, että siinä on sekä audio että lukukirja, pitää tsekata, että olisiko se. Mutta ainakin remekset, mitä mä oon lukenut paljon, niin niissä ei ole missään. Löytyy kaikista kyllä audio ja lukukirja, mutta ei ole synkronoitu, mikä on aika shaisee mun mielestä, ikävää. Joo, mutta tosiaan tällaisia juttuja tällä kertaa, että aika paljon papatusta kaikenlaisesta taas Hessun kahvilan jaksossa 219, mutta... Niinhän se pitää ollakin. Tää joulu lähestyy pikkuhiljaa. Katsotaan, keretäänkö vielä tässä ennen joulua saamaan uutta jaksoa pihalle, mutta no ehkä me saadaan. Ei toivotella vielä hyviä jouluja, eikä ainakaan hyviä uusia vuosia. Mutta jos ei kuulu tänä vuonna, niin hyvä joulua ja onnellista uutta. Sekavaa. Mutta hei, kiitos sulle, kun olit paikalla jälleen. Ja muistahan pistää palautetta. Hei, Hessun kahvilaa, että gmail.com. kun siellä nykyisessä Hessun kahvilassa siellä sivulla on vähän vaikea tykkäillä ja palautteita annella. Kiitti sulle. Oli mukava, kun olit kaffeella mun kanssa. Jatketaan. Hei hei! Ladies and gentlemen, Hessu has left the building. Join us next week with new exciting stories.